Elikkä täytyy sanoa, että tai sanotaan, nyt täytyy sanoa ihan suoraan tää asia, että Hyppion ja Jyväskylä on urheilukaupunki ja ennen kaikkea nämä jätkät on tehnyt semmosen työn ja nyt jumalauta käsiä yhteen Jypille! Nyt olisi maailman toinen ilta. Meillä ei muuta reinattua yhteistä biisiä jätkien kanssa. Vieläkö jaksatte? Ilta päätetään ilotulitukseen. Pitäkää hauskaa viikonloppua. Kiitos! Piikalaiset vitsit. No, on mulla pakko kertoa. On mulla yksi vitsi. No miksi leijonat syö raakaa lihaa? Niillä ei oo paistinpannua.